Joo, nyt pitää kyllä vähän puhua tästä Iisalmesta. Tästä Iisalmen meiningistä, niin ei vittu mitään porukkata teillä on oikeesti. Minä tuossa yhdelle tytölle menen tuota tarroja ja tuota sitten minä muutamalle Jonnalle heti jutun, että tuota minä jynsäsin sitä samalla kannikkaa siinä ja tämmöset, niin tuota ja nyt siinä on käynyt niin, että se tyttö on joutunut siinä painostuksen kohteessa ja sitten siihen on sekautettu ihan niinku semmonen niin ihminen, jolla asian kanssa mitään tekemistä. Elikkä Tissi Noora on tähän sekoitettu. Tissi Noorahan tuntuu tietää minut sillä, että Tissi Nooralle terveisiä, niin sinut on sekoitettu semmoisen juttu, että mihinkä sä et kuulukaan. Niin Tämä se on tämä Iisalmi, just semmoinen, kun ihmiset työntää sen. Ihmiset lähtee levittämään semmosia juttuja, mistä niistä tiedä mitään. Mitä tahaa mitä minä sanon, niin lähtee levittämään ne, vaikka se ei olisi totta. Ja se voi osoittaa sen, kun tässä vitun kylässä, niin ihmisillä ei ole kellään omaa elämätä. Vaan nyt kun teillä on ainut tämä, että seurataan pottukoiraa. Ja mitä pottukoira sanoo, niin tota... Siitä kehitellään nyt näitä jutuaiheita. Tähän pikkusen persekyllään, saatana, missä on kellä mitta omaa elämätä. Se on iät ja ajat ollut tiellä, että vittu kun sitä luullaan tietää mukaan kaikki tuosta elämästä ja näin, niin voi herra jumala. Eikä tämä lopu tämä vielä tähän. Sitten minä sanon yhdelle Jonnalle tuossa, että se kysyi, että missä olet ollut, niin minä sanon, että minä ajoin aatolla kaarin päälle ja pilikon sen tuonne peräkonttiin, niin tiedättekö kuule mitä? Poliisit tuli kuule tutkimaan minun auton peräkontti. Sanoi, että tänne on ilmoitettu, että teillä pitäisi olla jotta. Minä sanoin, no kahtokkeepas, onko siinä mitään. Niin. Mitähän tässä nyt sanoo? Perkele. Että se on semmoinen Iisalmen nuoriso tämmöstä. Tässä on niinku niihin elämä, että se tuntuu, että se on pottukoran varansa nyt tämä niihin elämä. Elikkä kaiken, minkä minä sanon, joko kameran taas sitten tulee chateessa, niin kaikki menee läpi nyt. Ja sitten levitellään ympäri perkele Iisalmea, kun että mitä se pottukoira on tehnyt. Joo, mulla on tälläkin hetkellä tulla sisällä, niin siellä odottaa yksi tyttö persepaljana. Emäntä on tuossa käymässä kirpputorilla, niin siellä odottaa persepaljana tyttö ja tuota, kohta liimetetään tarrat tisseihin ja vedetään kannikka. Sitten mulla on aaton rengaskotelossa 10 kiloa heroinia ja näin pois päin. Sitten pitää käydä muutama palakkamurha tekemässä vielä tuossa. Kyllä tämä on ihan uskomaton paikka. Elekkii ikinä. Minä sanon sen neuvon niin kaikille, että elekkii vittu ikinä tulko tähän kyllä. Jos se on minusta kiinni, niin tässä kyllä sä ei pidä yhtään vitun YouTube-miittiä isompata. On se niin uskomatonta tämä porukka tiellä, täytyy sanoa. Tervetuloa vaan kaikille niin Iisalmeen. Täällä on tämmönen meininki. Täällä on kaikki tietäviä ihmisiä, jotka tietävät toisen elämästä kaiken, koska heillä ei ole omaa elämätä.